kättä, kun se on tullut liian lähelle tonne. Aika samantyyppinen heitto muuten. Hyvä. Sitten siirrytäänkin mattopainiin. Eli Grecossa kuuluu isona osana tää mattopaini ja lähdetään ensiksi perinteisellä vyörytyksellä. Näistä saa 2 pistettä. Ja niitä voi tehdä vähän eri kohdista tuolta kaverin kylistä, joko tuolta alhaalta tai sitten ottaa tuolta ylempää kiinni, ota ylempää ylärulli. Tästä tulee aika kova paine kaverin kyljille, pitää olla tosi vahvat vatsalihakset tuolla alhaalla, ettei kylkiluut hajoa. Seuraavaksi sitten takavyöheitto, eli nostetaan kaveri tuolta vähän ilmaa ja annetaan sitten kova vatsapotku ja pamautetaan se kiertoradalle. 4 tai 5 pisteen suorituksia. Tässäkin on lukuisia eri tapoja nostaa se tuohon syliin. Sitten kun käännytään vähän niin kuin vastakkain kaveriin, niin tulee junttaote. Eli siinä mennään tuolta enemmän kaverin kyljestä ja ollaan vähän niin kuin vastakkain. Koitetaan nostaa. Ja tässäkin on eri variaatioita. Esimerkiksi tänne olkapäälle voi nostaa, mikä Oskari näyttää nyt. Tää on vähän hurjan näköinen, mutta harvoin näet mitä vaarallisia tilanteita sattuu. Sitten otetaan viimeiseksi vielä kravaatti, sekin on kaikille tuttu termi painista, niin siinä otetaan toi pää ja olkapää tommoseen kuristusotteeseen. Tän takia painijoille on tosi tärkeä harjoittaa sitä niskaa aktiivisesti, koska tässä pitää olla tosi vahva niska, että kestää. Ei tuu mitään vammoja. Hyvä, se olikin sitten siinä.